Kihun yhteistyö miesten lentopallomaajoukkojen kanssa alkoi vuoden 2022 alusta, kun liityin Joel Banksin johtamaan valmennustiimiin. Miesten maajoukkojen kausi alkaa toukokuussa ja päättyy yleensä elo-syyskuussa. Kauden aikana olemme joukkueena yhdessä 80-100 päivää. Harjoitustilanteessa toimin joukkojen apuvalmentajana, eli valmennan ja ohjaan pelaajia ja pyöritän harjoituksia päävalmentajan ohjeiden mukaan. Harjoitusten jälkeen analysoimme toimintaa sekä videoiden että tilastomateriaalin avulla, joiden perusteella annamme seuraavana päivänä palautetta pelaajille niin, että voimme päivittäin kehittää toimintaa. Ottelun valmistautumisessa vastuullani kuuluu vastustajan passarin toiminnan analysointi sekä vastustajan torjuntapuolustussysteemin analysointi. Käytän työssäni DataVolley-ohjelmistoa, jonka avulla saamme paljon tilastotietoa sekä yksittäisten pelaajien että joukkojen toiminnasta. Lisäksi tiedot vahvistetaan videoiden avulla ja näiden yhteenvetojen avulla koostamme pelaajille videot, jotka käymme yhdessä ottelupalavereissa läpi ja sitä kautta suunnittelemme lopullisen taktiikan peliä varten. Vastustajan passarin toiminnasta etsimme jokaisen pelaajan yksittäisiä toimintatapoja ja maneereita. Tätä tietoa käymme yhdessä erityisesti keskitorjujemme kanssa läpi ottelun valmistautuessa, jotta heillä olisi tiedossa nämä tärkeimmät muistettavat asiat. Omien passareidemme kanssa käymme läpi vastustajan torjuntamallit, millä tavalla keskitorjujat toimivat eri hyökkäystilanteita vastaan ja mitä malleja vastustajan torjuntataktiikassa on. Ottelun aikana tehtäviini kuuluu oman passarimme toiminnan valmentaminen sekä vastustajan passarin analysointi ja sitä kautta meidän joukkueen torjuntapuolustustaktiikan valmentaminen. Keräämme koko ajan ottelun aikana tietoa DataVolley-ohjelmiston avulla, johon tiedot syöttää tilastomiehemme A.H. Kulmala. Tätä tietoa analysoin jatkuvasti omalta tietokoneeltani ja käytän viivekamerasta tulevaa videomateriaalia. Passarin kanssa käymme jokaisella aikalisällä ja erätauolla lyhyen palaverin, jossa käymme läpi vastustajan toimintamalleja. Keskitorjujat käyvät luonnoni jokaisen liberovaihdon aikana ja käymme läpi tarvittavat muutokset. Lisäksi meillä on käytössä merkit ja numerot, joita huutelemme ja näytämme kentälle pelin aikana, jos sopivia taukoja ei ole. Lisäksi seuraan tilastoja yleisesti ja niitä käymme läpi koko valmennustiimin kanssa sopivissa hetkissä pelin aikana. Näiden analyysien avulla teemme tarvittavia muutoksia niin kokoonpanossamme kuin taktiikassa. Pelin jälkeen käymme valmennustiimin kanssa läpi ottelun tilastot ja videot, ja niiden perusteella annamme joukkoille palautetta kehityskohteista ja vahvuuksista. Kesä 2023 huipentuu elo-syyskuun vaihteessa pelattaviin EM-kisoihin ja syys-lokakuun vaihteessa Japanissa pelattaviin olympiakarsintoihin.